Stoltsi oli iso ja kömpelö mies, se oli kiva kusettaa. Eli sitten kun olin aikanaan pyörinyt siellä nurkassa, niin sitten tein vanhanaikaisen ja tein sitten toisen. Näin se tapahtui yksinkertaisesti. Se vaan, että iso kömpelö mies ja pieni ketterä mies vastakkain, se on jollekin hyvä yhdistelmä, jollekin huono. Niin alkuvedettelyt vedettiin aika paljon ilman kypäriä. Se oli NHL:ssä, joo. 79 tuli sääntö, että sen jälkeen 79 tulevat pelaajat on käytettävä kypärää. Mutta jos sä pelasit liigas ennen 79, niin sä sait pelata ilman kypärää. Meillä oli sellainen kaveri, joka oli just treidattu Los Angelesista, se oli toi painiosaston miehiä. Se oli mun pakkipari. Ja siihen aikaan se oli sillä tavalla, että pakit oli keskialueella, vähän niin kuin höpläili toinen toisiaan ja hyökkää toisessa päässä. Niin mä laitoin sitä niin kiekosen jalkojen välistä, kiersi se toiselta puolelta. Ja ellei jätkät, kun ne veti ympäri kenttää, niin näki sen, niin joku niistä vähän tirskahti niin nauruun. Ja saman tien kun mä käännyin niin uudelleen niin kaveriin päin, niin saman tien tuli putum poikittain tuohon otsaluun. Mä olin perseellä, niin sieltä ei tikattavaksi 5 tikkiä. Oma kaveri. Sitten se vaan tuli, että sori, hän on pahoillaan. Hän tiennyt, hän vaan meni vähän kuppinuriin. Siitäkin on niin väärää tietoa, että mä olisin mennyt Jarin siivellä tai oikea versio siitäkin, että Jari ei olisi lähtenyt silloin vielä, jos mä en olisi. Tää on oikea versio. Ja tää päätös syntyi Jarin lähtemisestä, syntyi Haakan paloaseman pihalla. Oli Väisäsen Matti oli siinä, joka kumminkin oli niin Jarille sitten semmoinen siihen aikaan niin semmoinen täydellinen niin kuin henkireikä ja neuvoja ja opastaja. Ja kyllähän Väisä silloin taisi coachatakin Jaria.